Huomenta täältä Kuurma Jeeristä. Olisi tänään suunnitelmissa lähteä vetämään viimeistä pitkää lenkkiä tuonne kisareitille. Ajattelin tänään ottaa semmoisen kuin 3 tonnia verttiä tuossa. Joku 5-6 tuntia varmaan menee. Mutta menin tuossa pikku aamiaisen naamaa, vähän banaaneita ja taateleita ja pakkasin kaikki kamat reppuun. On kaikki UTMB-kisavarusteet mukana. Aika painavalta tuntuu reppu, mutta se on hyvä totutella vähän jalkoja. Painoa. Ja eväinä mulla on reilusti tätä korkeaenergistä nostin kurkkajuomaa. Sitten mulla on tietysti vauhtikarkkeja, vähän taatteleita, kuivattuja aprikooseja. Sitten varmaan vedän jotain banaania ja muuta semmoista tässä välissä. Mikä varmaan tässä autolla jossain vaiheessa vähän täydentämässä energioita ja nesteitä. Lähdetäänkö katsoa, miltä tuo vuori näyttää? All right, sitten menoksi. Pikakunnon pitkis ennen UTMB:tä. Mä ajattelin juosta semmosen 40, varmaan kuin 45 kilsaa ja 3,5 tonnia nousu. Treenit on sujunut kyllä tosi hyvin. Tuntuu, että kunto on noussut hienosti ja että saanut hyviä treeniblokkeja tässä tehtyä. Lavareidon jälkeen. Me ollaan nyt oltu 2 kuukautta reissussa. Tultiin silloin pari viikkoa ennen lavareidoa sinne korttiin. Sen jälkeen ollaan kierretty vähän siellä täällä. En tiedä. Lavareidon jälkeen reiluksi viikoksi sinne Toskanan suunnille palauttelemaan. Ja sieltä ollaan pikkuhiljaa ajeltu sitten eri kohteiden kautta tänne Chamonixin suunnille. Oltiin Livingassakin pari viikkoa tuossa treenaamassa vähän korkeammalla ja nyt sitten takaisin tänne Kurmajärin seudulle eilen tultiin. Tuntuu, että kroppa alkaa olla aika valmis. Saanut hyvää verttitreeniä ja saanut paljon treenattua just sauvojen kanssa ylämäkimenoa ja alamäki-iskutusta jyrkissä alamäissä. Ja tästä on nyt 18 päivää kisaa. Tämän pitkisen jälkeen nyt sitten treenit painottuu selkeästi lyhyempiin lenkkeihin ja vähän reippaampi. Muutamia hyviä VK-treenejä vielä sileillä ja mäessä. Mutta muuten aika kevyesti tässä kohtaa enää. Mä luulen, että ne lavareidon kisaamat innostuu treenaa siinä pari viikkoa ennen kisaa vähän ehkä liikaa, kun päästiin sinne kisareiteille ja halusi totutella siihen korkeuteen ja vielä aika paljon. Nyt tässä on sen verran aikaa täällä korkealla ja vuorilla, niin ei ole tarvinnut hätäillä sen puolesta. Mä kävin tuossa reilu viikko sitten ja 2 viikkoa sitten juokseen tuon koko UTMB-kisareitin 2 osassa. Eka Chamonixista Kurmajärviin ja sitten toinen pätkä Kurmajärvistä Chamonixiin Sveitsin kautta. Reitti on kyllä haastava sen osalta, että nousuja on paljon. Jyrkkiä nousu, jyrkkiä laskuja. Mutta polut on pääosin suht helppoa ja juostavaa. Että ei sen puolesta ole niinku mitään. Totta kai teknisiä, tosi kivikkoisia pätkiä löytyy, mutta johonkin paarojen maratoniin verraten ei ole läheskään sen tasosta teknisyyttä.
tulee pätkiä, missä saa juosta aika kovaa. Myöskin. Mikä on ihan kiva juttu. Mukava vaihteleva reitti. Ehkä UTMB:llä yksi tosi oleellinen juttu on se, että vauhdin jako pitää osua aika nappiin, että siellä ei parane alussa höntyillä liikaa. Se on pitkä kisa. Mulla varmasti tulee menee siinä joku yli 22 tuntia. Ja myöskin energiapuoli pitää olla kunnossa, että tosi tärkeää, että saa otettu riittävästi energiaa, varsinkin täällä vuorilla, niin se kulutus on vielä paljon isompaa kuin silemmissä maastoissa ja merenpinnalla ja merenpinnan korkeudessa. Mä oon miettinyt tavoitteeksi semmoista top 10 sijoitusta, mikä on aika kunnianhimoinen kyllä eka kertaa kun on UTP nyt, mutta mä tykkään asettaa tavoitteita korkealle ja kyllä mä luulen, että se on ihan realistinen tavoite, jos kisa menee hyvin. Jos ei tule mitään isompaa ongelmaa, niin se voi olla ihan hyvä tavoite, realistinen. Mutta se vaatii aika nappisuoritusta varmasti. Nöyränä poikana pitää lähteä kyllä kisaan. Siellä on käytännössä kaikki maailman parhaat ultrajuoksijat, polku ultraet mukana. Mut sinne lähdetään haastaa. Kyllä näissä maisemissa kelpaa treenailla. Siellä näkyy Mont Blancin massiivi. Vähän pilvipeitteen alla tällä hetkellä. Tästä lasketellaan joku tonne Courmayeuriin. Nyt ollaan siis UTMB-kisareitillä. Kilsaa takana. 2,5 tonnia verttiä suunnilleen. Täällä 2,5 tonnissa ollaan nyt. Pikku evästauko. Vähän kuivattuja taateleita ja aprikooseja. Vika jyrkkä lasku ennen Courmayeuri-huoltoa. Käytännössä UTMB-kisareitillä noin puolen välin huoltoa. Aika jyrkkä tässä lopussa. Tiedän näkyykö tässä kuvissa kuinka hyvin, mutta tää on varmasti tämmöstä jotain 40% jyrkkyyttä. Missä ei kovin rennosti pysty kyllä juostamaan. Aika pitää jarrutella etureidet aika kovilla. Siellä näkyy Courmayeuri. Lenkkipaketissa. 46 kilsaa. Ja 3700 metriä nousu. Hyvä treeni. Nyt reilusti nestettä koneeseen ja sit jotain safkaa. Olisi muutamia kirsikoita ja sitten on aprikooseja, paikallisia italialaisia herkkuja. Mun meni lenkillä yksi paketti vauhtikarkkeja, sitten meni nostin korkeaenergistä kurkkajuomaa pari litraa. Sitten meni niitä
taateleita ja aprikooseja. Ja sitten söin yhden banaanin tässä autolla välihuollossa. Nestettä tai vettä meni varmaan joku 3-4 litraa. Nyt on joku melkein 30 astetta lämmintä. Ihan lämmin päivä. Lisää paikallisia herkkuja. Kuumana päivänä pitkiksen jälkeen vesimeloni on kyllä paras ateria. Lähdettiin metsästä vettä vielä, kun täällä on vähän ollut tilanteet päällä. Onko Liina selittää, mitä täällä on tapahtunut täällä Kuurmajärissä? No, Google Translate mukaan täällä on ollut siis joku maanvyörymä tuolla ylhäällä, minkä takia jossain koko... Tuolla. Joo. Tuolla päin. Ja koko kunnallinen vesijohto on siis poikki, mistä ei saa vettä. Ja VKP on aika kanisterit tyhjinä. Aika kurja tilanne täällä, mutta huomenna vissiin pitäisi helpottaa tilanne ja alkaa normalisoitua. Täällä on onneksi Punaisen Ristin tämmönen vesijakeluauto. Katsotaan, jos me saatais sieltä vettä. Saatiin vettä onneksi. Täällä oli ystävällinen leini. Sitä hanasta on meille juomavettä. Siellä on ilmeisesti jossain putkissa isoja kiviä mennyt sinne sisään, niin sen takia ei ole vettä koko paikassa. Sitä parhaillaan vissiin koitetaan puhdistaa ja varmaan tässä huomenna tai ylihuomenna joskus saadaan normaaliksi. Päivälliseksi me syödään tänään pastaa ja ragua. Laitetaan siihen selleriä, tomaattia ja paprikaa. Tulee hyvä. Sitten tänne tulee vielä soijarouhetta, tomaattimurskaa ja mausteita tietysti. Tän näköistä ragua, todella hyvä. Paljon yrttejä, balsamikoa, vähän soijakastiketta. Italiassa kyllä kasvikset maistuu todella hyvältä. Pastakin on hyvä. Iltaviihteenä meillä Kalevan kisojen kattomista. Arvone tulee siinä vierellään Frida Hämäläinen Tampereen Pyrinnöstä. Ennätys siis alkuerissä. Oli niin hieno sää, niin tultiin vielä Picnic Buildin kanssa tähän lähipuistoon ottaa eräfeissiä. UTMP on siis tuossa pari viikon päästä. Laittakaa kisa seurantaa, jos kiinnostaa. Mä laitan ainakin Instaa vähän jotain linkkiä, että miten pystyy livenä seurata kisaa. Ja kiitos, kiva kun olit mukana mun päivässä. Ja, nähdään taas seuraavalla videolla.